Lopeta riehuminen siellä, pitää kuvata videoa. Tää tuo takas Clash Royale. Ota sitten muutamia pelejä lataa sit niissä kun pelata. Eikä. Sama tekee kuvia, kun nämä suurta peli. Mä pelaan jo. Noniin. Ei estä. Jos ei estä. Tää tekee ihan huono. Mä tuleeko myöhemmin. Jaha. Minä osaa se vaikka mä oon jatkaan. On näin suoraan hyökkäykseen. Jans Skeleton. Tää oli ihan surkea valinta. Äsken kun mä pelaan tätä. Ehkä kun Elan pelaa. Taas se selleks. Jos kuultakin me video. Mä voin katsoa. Kuulin mä suon taas. Pari. Olen tehty. Okei. Mä rupean video saat päästä. Ei se. Hei, laitatko pois? Hei. On edelleenkin kausi plussissa, niin mä voittelen taas, että mun ääni lähtee, ja sitä on niin rasittavaa. Mutta täällä mä siis kuvaan Deep Q&A osa 3, koska mä oon nähty joku videoidean, mikä menee silleen äkkiä, niin tiedän, että saa kysymyksiä teiltä, koska te ihan ei voi luottaa. Niin mä kysyin tosiaan Instagramissa teiltä deepia kysymyksiä. Tän äiti on kuollut. Kuinka monta kertaa oot mennyt kuolla? Mä en mitään tarkkaa lukumäärää tässä sanoa miten, mutta mä voin ottaa että tasaisesti kertaa päivässä tai ilman kertaa. Minulle tavoitteessa, jos se velisti kuolisi. Siis että en vai kuoli. Siis toisin minäkin. Olikohan varmasti. Mun velikin just sanoi mulle, että kuoli minun samassa ajassa elää, kun äiti kuoli. Ja mun veli sanoi mulle, että mä en kertonut äitille, että mä en ole vielä. Niin mä sanoin, että kun kuoli, että äiti kuoli. Täysin mä herättelin vaan se, että sanoin vaan, että kuolessa ei se nyt kuolla, että mä tosi yhkeä huutaa. Ja niin se mä tulin reaktioon, että on se, että se ei voi kuolla, mutta sit samalla se on kuolla oikein, että sit se ei se voi olla totta, että se on epätoivoa, ja sellainen niinku epätodellisuuden tunne. Mä se että se ihan läpi, mutta se on ihan uskoa. Tulee se Aliksesta heppuu. Elikkä se pysyy soittamassa. Tulemme.
Luotan sinuun, jos petät minut kuolem, sä petit minut. Hei, minun Manu, mä lähden juosuja täällä. Jäi puolella lagaan, ei jes. Nää olisiko puheella kun lagaa jostakin tätä yhteispätkäs vähäksi aikaa. Jaaha. Mikä on pahinta, mitä mä oon tehnyt itselleni? Mä otan pahittavissa, mulla on ihan raakittavattuna, koska tuntuu, että ei oo itsellesi mitään pahempaa, mitä voisit tehdä, kun yrittää tappaa itsesi. Joo. Onko joku joskus keskeyttänyt, mutta mä oon viimeinen? Kyllä on itse. Mikään sellaisen monta kertaa, mutta ei kyllä kovin monta kertaa, ehkä 5 kertaa tai 6 kertaa, ei vielä, siis joo, on ollut eri ihmiset kaikesta, että kyllä. Jos voisit muuttaa yhden asian sun elämässä, niin mikä se oli? Jos se saa ihan mitä vaan siitä, mitä koo, mä toisin ainakin mulle takaisin. Se on niinku yksi ole. Mä en tarvitse mitään muuta tähän elämään, kun se mitä äiti tulisi takaisin. On kukaan koskaan ollut suuristi tärkeä kuin äiti. Totta kai niinku tärkeä henkilö mun elämässä on mun äiti ja mun veli ja sit niinku on niitä muitakin, mutta jos olisi pakko saada niinku tavallaan yksi, niin tässä on mun oma äiti, jota kukaan ei koskaan voi päästä tähän tasolle, ei koskaan, ei kukaan koskaan ollut mun mun äiti siinä mielessä. Ja se niinku nosti siitä mun mielestä niinku mun velin kanssa on tullut samaan syssiin sillä, mutta se kyllä saattaa olla yksi niin kuin äiti ja kukaan ei koskaan ole sen päästä. Ei ole koska se on maailman parhainen. Valitse, vuodet nyt vai elät onnellisena vuoden päästä? Apua, tämä oli paha kysymys. Oh my god. No riippuu miten on niin on, niin mitä siihen onnellisuuteen tavallaan sisältyy. Jos se oikeasti on sille, että mä oikeasti olen ihan oikeasti onnellinen ja mä pystyn siitä nauttimaan ja näin, niin sit varmaan se, että mä voin olla onnellinen. Mutta jos se ei ole siinä, että mä haluaisin olla onnellinen, niin mä olisin sen puolella nyt. Haluaisitko kuolla täysin puolesta? Pienen kuoleman jälkeen, kun se olisi kuoli, niin kysymään sen tavallaan, että itse jälkeen niin nyt mä olin sen puolesta. Mä sanoin, että pienestä alettiin siihen tavallaan, kun se kuoli sen jälkeenkin, että niin kuoli milloin ajan puolesta. Eli kun voisin päättää, niin mä kuolisin. Eli kyllä kuolisin äitin puolesta ihan milloin vaan. Tämä on itselle minusta hyvä opettaa. Mikä olisi sun äiti kiinnostaa sulla? Mamma Kaunilla sä oot ikinä. Mun äiti kiinnostaa mulle ollut. Kiitos Krista, sä oot ollut maailman parhaan tytön. Kiitos ihan hurjasti kaikista kysymyksistä. Mä ajatan toisen osan tässä toisella. Mä oon nyt tehnyt kolmas. Mä otan 4 osan tässä vielä jossain vaiheessa. Ei tässä ole kysymyksiä. Täällä on näitä hyviä kysymyksiä. Nyt ei tällainen kiva kysyä. Siis teillä on kiva saada kysymyksiä. Piti sanoa. Mä oon hyvä sanoa tähän sen, että mä oon jossain varmaan tehdä niin kuin äidinpuolesta Q&A. Minä olen myös kerran mitään puoli, mutta mä ajattelin voisin tehdä sen takia siitä Q&A. Koska oikeesti suurimmat osat näistä kysymyksistä, yli 100 kommenttia, niin melkein kaikki näistä kysymyksistä liittyy äitiin. Joten mä voisin tehdä niin kuin äidinpuolesta Q&A. Tai ihan ajan Q&A. Minä vuokran Homma saadaan puheessa. Eikö tätä puhu suomeen? En minä saa englantikään kunnolla. Sinä suomessa. Saat katsomaan nähnyt ton video. Pelkki voittuu videon nimi. Let's go, voittaja!
200 peliä tehty ja Tänään on Joo. itsenäisyyspäivä, että hyvää itsenäisyyspäivää. Joo, mä oon katsoa. Hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. No morjens kaikille. nyt puhelin. On morjens Olkaa. kaikille. Nyt ikänä taas tervetuloa jälleen kerran Hello Neighborin pariin. Ja video voisi olla tässä ennen kuin mä tipun areenalta. Tässä voi vähän tästä viiväkin voi vähän pitääkö lopettaa. Että video aina tummoittavat, että mä tässä sammuttaa videota. Haluatko toivonut kommentissa mitä viittiitsiä, joten totta kai mä haluan tehdä sen joku tuollainen systeemi, jossa jossakin päin niin sitä kyllä pystyy hyödyntämään. Eikö näin? Mitään jännää. Ilmeisesti miten nämä aurinkokennoja tai näin. Miksi nämä tuli, niin se pystyy syömään. No tää. Pystyy puhua pelkkää. Ei täällä on ilmastointikanava. Päätely. Koska istutään pistoimia.